Mikko, nyt ollaan täällä Joutsan radalla. Mitäs me tänään tehdään? Nyt kun me ollaan tässä kauden aikaa ajettu jo erilaisilla autoilla erilaisissa olosuhteissa, niin tänään käydään vähän läpi, miten takavetoisella autolla pitäisi ajaa ja kuinka sitä viedään vähän poikittain. No, mä en osaa tällaisella kyllä lujaa ajaa, niin mitäs tällaista oikeasti ajetaan? No, pikkuhiljaa ruvetaan nostaa vauhtia, mutta takavetoisen tietysti pääpiirrehän, että sitähän viedään vähän poikittain. Että kaasulla ohjataan sitä tuossa mutkissa, että hitaampiin mutkiin sitä voi vaihtella vähän jarruttaa, että se lähtee kääntyy, tai sitten voi pienen vastaheiton käyttää, mutta pääpiirteittäin kuitenkin, että mutkaa mennään, kaasulla voidaan ohjata vähän sitä luistokulmaa, sitten pikkasen ratilla käännetään vastaan. No, käydään vielä toi mutkan läpiajaminen läpi, eli miten tollanen mutka, mikä me ollaan tähän rakennettu, miten se ajetaan läpi tällä takavetosella? No, tietysti jarrutuspaikka pitää saada kohdalleen. Ja siinä kohtaa, ja vähän riippuen minkälainen se mutka on, mutta kun meillä on tämmöinen 90 mutka, niin tullaan kolmosta nelosvaihteella. Voidaan vaihtaa neloselta ehkä kolmoselle tai kakkoselle, ja se vähän lukitsee takapyörät, sen saa silleen sen auton vähän irti. Ja sitten heti saman tien kaasulle voidaan sillä sitten tavallaan luistossa ohjata, ja sillä kaasulla ohjata sitä luistokulmaa, ja mennään sitten silleen nätissä luistossa mutka läpi. Helppo. Niin, onnistukaan toi multa, mutta mennään kokeilemaan sitä. Katsotaan. Okei, Mikko. Mitäs täällä nyt ajetaan sit toi mutkan läpi? Näytäs mulle. Otetaan yksi tämmönen harjoitusveto tähän. Elikkä pitää saada vähän kato perään irti. Voihan sitten vaan kaasulla vie ja vähän ohjataan tohon haluttuun suuntaan. Se on helppoa. No, se näyttää helpolta, mutta Ja nyt miten mä menin tohon, niin mä jarrutin ja vaihe on pienemmälle ja nostin kytkin silleen, että kun toi vaihe jarrutti takapyöreä, mikä toimi vähän niinku käsijarruna. Ja nyt kun mutka on noin jyrkkä, niin se lähtee silloin perään irti. Sitten sen jälkeen kun se on irti, niin kaasulla ohjaan sitä loppuluistoa. Ja vähän sitten ohjauspyörällä vaan vastaan, ettei spinnata. No, voiko se näyttää tuo hidastettuna nyt sitten? Ja tullaan näin, jarrutetaan vaihto, kytki ylös, kun se lähtee irti. Ja sitten kaasulla viedään tää loppu. Se meni aika nätissä kulmassa. No, se menee aika nätissä kulmassa, kun ralliauto on ollut ammattilainen asialla. Mitenköhän toi multa onnistuu? Se onnistuu hienosti. Kokeillaan. No, se ei ollut ihan niin helppoa kuule, kun olisi voinut kuvista katella. No, ei ehkä ole helppoa, mutta suoritukset ei ollut missään nimessä huono. Pari vetoa onnistui melkein täydellisesti. Että ainakin havainnollistettiin hienosti se, että mitä tapahtuu, kun auto alkaa puskemaan ja milloin se sitten yliohjaa ja spinnaa. Että siitä vaan pitää löytää se välimuoto. Toi vaatii paljon kuitenkin treeniä, että osaisi viedä sitä kaasulla nätisti. Että se ainakin mulle oli vaikeinta, että löytää se, että miten saat vietyä sen nätisti. Se on takavetoisella tärkeä pointti. Tietysti kaikki autotkin on erilaisia. Sitten jos on vielä semmoinen auto, missä olisi vaikka vääntöä enempi, kun meillä on nyt hirveä pito tässä asfaltina, niin se on sitten isolla väännöllä aavistuksen helpompaa. Hieno päivä. Kiitoksia opista. Ole hyvä.